Eli muokataan nyt tästä vielä meille hameenkaava, eli alennetaan meidän vyötärökaitale tilaa vyötäröviivalta. Eli otetaan meidän täältä kaarityökalu, likataan A:ta. Me halutaan, että se tulee sen vyötärökaitaleen verran tänne miehustan puolelle eli sisäpuolelle. Eli me tarvitaan siihen ensin tuo viiva A-A1 ja sitten se meidän haluttu vyötärökaitaleen leveys, joka on yleensä käytän itse tuumaa. Ja sitten se samat kulmat kuin tuossa alkuperäisessäkin kaaressa. Ja me katsotaan, että sielläpä se on nyt alennettu vyötärö. Tähän saumaan taas tänne ne pisteet, niin kuin me laitettiin tuolla alussakin. Eli otetaan tuo kaaren ja akselin kulmaan tuleva piste, eli likataan sitten sitä kaarta. Tehdään akselipistettä, muistetaan painaa shiftia alas ja mennään noin. Ja tehdään se uudelleen. Kaari, akselipiste tuolta ja shifti pohjassa, niin se tulee näin. Nyt me on siihen tehty meidän ensimmäinen kuosittelu hametta varten. Ja jotta me voidaan tänne uudelle kaavalle lisätä saumavarat, niin meidän pitää itse asiassa tehdä sitä uusi kappale. Eli otetaan täältä tämä uusi kappale työkalu. Sieltä otetaan tämä vihreä plussamerkki ja kerätään nämä meidän uudet reumat. Eli lähdetään A6, kaaresta, A5, kaaresta, A4, kaaresta ja A3 ja laitetaan se enteri ja se tekee meille sille kaavan. Ja me sitten tähän kirjoitetaan, että kellohelma hame. Ja näitä tämälle leikataan taitteelta ja tällöin tarvitaan kappaleita 2 ja OK. Ja näin me nähdään täältä meidän kappaleosiossa, että meille on tullut tänne uusi, joka me saadaan ihan vasen hiiren näppäin ja siitä kiinni, niin siirrettyy sitten tänne sivuun. Toi on vaikka siihen paidan kellohelmaan. Tämä on nyt sitten meidän se hameenkaava. Ja tästä me sitten muutetaan samalla lailla. Tuolta otetaan se meidän tuo saumavara pois, jotta voidaan leikata taitteelta. Ja sitten mennään ominaisuuksiin ja katsotaan, että nyt ei haluta A6 ja A5 välin saumavaraan. Eli A6 sen jälkeen se on 0. A5 jälkeen se on 0. Ja tuosta me nähdään, että A5 jälkeen seuraava A4 ja sitä ennen me halutaan se 0. Otetaan, se meni oikein. Näin, eli nyt me tiedetään, että leikataan taitteelta. Ja sitten sen jälkeen me halutaan tähän vielä laittaa ne toi sauma, mitä varten meidän pitää mennä tänne luonnostilaan. Kertoa tälle koneelle tältä kappaleen puolelta, että me halutaan tehdä tuo ankkuripiste. Ja nyt me halutaan A5. Ja se menee nyt siihen meidän, valitaan sieltä se meidän oikea työkalu, A5, ja katsotaan, se tulee tuohon noin. Ja sitten me mennään tänne. Nyt me on merkitty ne ankkuripisteet. Otetaan hiiren oikealla näppäimellä täältä tämän ominaisuudet. Sitten ankkuripisteet. Ja nyt me halutaan se ankkuripisteen yläreunan A5 kiinni. Tuolta me se nähdään. Ja A4. Ja sitten me halutaan valita tuon yhteiskuntaan. Ja nyt meillä on sitten semmoinen kaava hametta varten, johon tulee sitten se vyötärökaita.